Olen siis Tuulikki Parikka ja tulen tuolta TAUS-kehitysvammahuollosta. Huomaan, että tämä työryhmä, johon tässä otsikossa viittaa, niin piti olla kyllä tämä OT-keskus valmistelutyöryhmä, mutta olen toki Pirkanmaan vammaispalveluiden valmistelman työryhmän puheenjohtajakin, mutta huomaan, että unohdin, että seison täällä siinä viitekehyksessä, että olen ollut myös tässä OT-keskusvalmistelussa mukana täällä Pirkanmaalla. Eli kun sanon, että tulen sairaanhoitopiiristä, niin voisin yhtä hyvin sanoa, että tulen erityishuoltopiiristä. Erityishuoltopiirithän on edelleenkin olemassa ja Pirkanmaan erityishuoltopiiri on liittynyt sairaanhoitopiiriin. Päivän avauspuheenvuoron puhuja muistutteli meitä paras-lainsäädännöstä ja tämä paras-lainsäädäntöhän oli se, joka käynnisti Suomen maassa erityishuoltopiirien erilaistumiskehityksen ja päivän avauspuheenvuorossa puhuttiin myös integraatiosta, että aina on pyritty integraatioon ja Pirkanmaa otti omanlaisensa integraatiotavoitteen tässä muutoksessa ja uudistuksessa silloin 10 vuotta sitten, eli käytännössä vaativammat erityishuollon palvelut liitettiin TAUSiin. Eli toi laatikkoleikki tuossa oikealla puolella tarkoittaa sitä, että olemme integroituneet yhdeksi toimialueeksi tuonne muiden toimialueiden joukkoon. Olemme toki edelleenkin sosiaalihuolto- ja erityishuoltolain alaista toimintaa, emme ole erikoissairaanhoitoa, mutta olemme tiiviissä yhteistyössä erikoissairaanhoidon kanssa. Ja siinä muutoksessa silloin 10 vuotta sitten integroitiin kehitysvammaisten avohuollon palvelut kuntien muihin palveluihin, eli tämä integraatiotavoite meidän alueella tarkoitti tätä. Monella muulla alueella tämä muutos on voinut olla hyvin kovin erilaista. Meille ja tuolla Oulun seudulla on päädytty niin kuin puhtaasti tämän tyyppiseen ratkaisuun. Meidän yhteistyöalueellehan on Etevä ja Eskoon alue vielä edelleenkin itsenäisiä kuntayhtymiä, ja niiden osalta tietysti tulevaisuus on, kuten äsken Kanta-Hämeestä kuultiin, niin vielä jossain määrin auki. Mutta Nanna tuossa aamupäivällä sanoi, että meidän toiminnassa on niitä asioita, mitä tavoitellaan tässä OT-keskusvalmistelussa, ja näin mä olen jotenkin sen havainnutkin sen keskustelun aikana, mitä työryhmä on matkan varrella käynyt, että ehkä siellä esimerkiksi lastensuojelun puolella on kaivattu tämän tyyppisiä rakenteita, mitä esimerkiksi kehitysvammahuollossa on jo ollut ja mihinkä me erityisesti viimeisen 10 vuoden aikana täällä Pirkanmaalla on satsattu. Mutta semmoinen perinteinen toimintatapa jo 10 vuosilta on ollut se, että jalkaudutaan sinne, missä asiakkaan arjen ympäristöt on. Sehän on yksi näitä OT-keskusasioita, joita tavoitellaan. Eli kehitysvamman poliklinikka jalkautuu kouluihin, koteihin, päiväaikaiseen toimintaan, päivähoitoon ja niin edelleen, eri paikkoihin, missä kehitysvammaiset lapset on, ja ensisijaisesti pyritään auttamaan asiakasta sinne arjen ympäristöihin. Ja se on se toimintatapa ja se, mitä pyritään jatkossa lisäämään entistä enemmän, jotta pystyttäisiin asiat ratkaisemaan siellä lapsen omassa ympäristössä. Näitä muita asioita, mitä tässä OT-valmistelussa on tavoiteltu, niin olen tuosta meidän yhdestä yleisesittelydiasta alleviivailut niitä asioita, joita vilahtelee näissä OT-keskusteluissa, eli ne konsultointimahdollisuudet, asiakkaan luokse jalkautuvat palvelut ja osaamisen kehittäminen, tutkimuksen tekeminen ja erilainen kehittämisyhteistyö. Nämä ovat nyt juuri niitä asioita, joita me ollaan pyritty korostamaan meidän vaativien erityispalveluiden roolissa. Eli tällä tavalla voidaan todeta, että täällä Pirkanmaalla tämmöinen porrasteisuus tässä palvelujärjestelmässä on olemassa ja se on samantyyppinen kuin tuolla terveydenhuollon puolella on perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito. Ja myös meillä on kunnan peruspalveluissa toimivat palvelut ja sitten on niin kuin erikoissairaanhoitoon rinnastettava erityisosaamisalue sitten täällä erityishuollon vaativissa palveluissa. Se, mikä meiltä puuttuu, niin on tietenkin se, mitä erikoissairaanhoidossa nyt puhutaan erva-alueena ja tulevaisuudessa yhteistyöalueena. Yhteistyöalueen osaltahan ei selkeästi erityishuoltopiirit ole sillä tavalla organisoituneet, ja piirien rajatkin on erilaisia kuin sairaanhoitopiirien rajat. Pirkanmaalla oli se onnellinen tilanne, että rajat oli suurin piirtein samat, että tämmöinen on ollut helppoa meille. Mutta että tulevaisuudessa tietysti katsellaan sitten, mihinkä se kehittyy, se yhteistyöalueyhteistyö niin kuin naapuri erityishuoltopiirien kanssa.
Tänään puhutaan tosiaan lasten ja perheiden palveluista, eli meillä on tietenkin palvelua sekä laitoshoidossa että avopalveluissa lapsiperheille, mutta sehän ei ole ainut osa-alue. Yhtä lailla samantyyppistä toimintaa tarvitaan aikuisille. Eli meillä on lasten ja nuorten kuntoutusyksiköt, mutta sen lisäksi yksiköitä aikuisille tuolla laitoshoidon puolella. Ja avohuollossa sitten on asiantuntijoita, jotka jalkautuu ja antaa poliklinikkapalvelua yhtä lailla aikuisille kuin lapsillekin. Eli asiakkuudet on vauvasta vaariin. Ja meillä on se onnellinen tilanne, että meillä on aika pitkäaikaista työntekijää, pysyvää henkilökuntaa, hoitosuhteet on, voi olla kymmeniä vuosia, ja sehän on vahvuus, kun se asiakas tunnetaan ihan sieltä vauvasta, kun on lasten neurologialta ohjattu kehitysvamman poliklinikalle, ja se yhteistyö voi jatkua sitten sen asiakkaan ja sen perheen kanssa kymmeniä vuosia parhaimmillaan. Siinä nähdään se asiakkaan kokonaisuus, eikä aina tarvitse aloittaa A:sta. Se on se henkilökunnan pysyvyys ja se pitkä hoitosuhde on vahvuus. Tietysti jos miettii sitten sitä, että voisiko meidän lasten ja perheiden yksikkö olla tämmöinen LAPE-yksikkö, niin aika vaikea näitä ihmisiä on irrottaa, ketkä tekisivät työtä vain lapsiperheiden kanssa. Osaaminen on yksittäisillä asiantuntijoilla ja ehkä kehitysvammaisten osalta se kronologinen ikäkään ei aina ole niin määräävä asia siinä palvelun järjestämisessä, vaan enemmänkin se toimintakyky ja kehitysikä. Mutta jos katsoo tuohon, yritin kirjata näitä kaikkia asioita, mihinkä me törmäämme täällä meidän palveluissa, sen lisäksi, että meidän pitäisi olla kehitysvammaisuuteen liittyvissä asioissa huippuasiantuntijoita, niin me kamppailemme kaikkien niiden asioiden kanssa, joista täällä on tänäänkin puhuttu. Mitään tämmöistä peruskehitysvammasta ei ainakaan niihin vaativimpiin OT-tasoisiin niin kuin asiakkuuksiin juurikaan liity, vaan ne on nimenomaan aina niitä asiakkuuksia, joissa voi olla kyseessä lastensuojelu, erilainen hyväksikäyttö, vammaisten lasten vanhemmat on yliedustettuna eroperheissä, on perheväkivaltaa, maahanmuuttajia, traumatisoitumista, päihdeasioita ja rikosseuraamusasioita. Tosin alaikäisiä meillä nyt ei ole ollut tahdosta riippumattomassa hoidossa, mutta kuitenkin nuoria aikuisia. Eli näissä kaikissa asioissa pitäisi olla riittävästi omaa osaamista, mutta näihin asioihin tietysti tulevaisuudessa ajattelisin, että tarvittaisiin sitä lisääntyvää koordinointia siltä osin, kun täällä tänäänkin on näiden asioiden huippuammattilaiset ollut kertomassa siitä omasta osaamisalueestaan, koska eihän me voida olla kaikkia asioiden asiantuntijoita. Riittävä osaaminen pitää olla myös meillä, mutta sitten meillä pitää olla ne hyvät verkostot tehdä yhteistyötä näiden asioiden ympärillä. Ja tosiaankin vain osa meidänkin asiakkaista, mä katson, että on OT-keskustasoisia asiakkaita. Meillä käy ihan normaalia kehitysvammaisia perheitä tietyin väliajoin. He tarvitsevat meitä johonkin toimintakyvyn arviointiin, kuntoutussuunnitelmien ja lausuntojen tekemisiin ja niin edelleen, jotka ei tarvitse mitään sen kummempaa meiltä. Mutta sitten on niitä asiakkaita, jotka ei niin kuin raskaistakaan tukitoimista huolimatta ole pärjänneet niillä tukitoimilla, mitä sitten ovat siihen mennessä saaneet, niin siinä vaiheessa sitten tarvitaan ehkä sitten sitä OT-keskusta ja sitä koordinointia niiden palveluiden kokonaisuuteen. Joo. No, tästä LAPE-valmistelusta mä olen lähinnä niin kuin, ollut erityisen niin kuin onnellinen tästä P-osuudesta, minkä mä oon tuohon niin kuin vahvistanut, koska mä itse koen niin, että meillä on kyky niin kuin auttaa lasta, mutta monta kertaa ne lapsen ongelmat on niin kuin sen koko perheen ongelmia. Ja meillä ei ole osaamista, eikä meillä välttämättä se kuulu meidän tehtävän kuvaan sitten ratkaista niitä perheiden kaikkia ongelmia. Ja siihen osa-alueeseen mä niin kuin ajattelen, että tämä LAPE voisi tuoda sillä koordinoinnilla sitä kokonaisuuden hallintaa. Se on aika tyypillistä, että murrosikäinen lapsi tulee asiakkaaksi, on isoja ongelmia perheessä. Maailma on voinut mennä aika lailla sekaisin ja arki aika lailla sekaisin. Ja sitten kun niitä rakenteita yritetään muuttaa ja sitä perheen
dynamiikkaa ja toimintatapoja muuttaa, niin perheellä voi olla omia ongelmia niin paljon vanhemmilla tai he voi olla niin väsyneitä jo, ettei he enää kykene muuttamaan niitä asioita siellä kotona. Eli näin ollen niillä meidän keinoilla pelkästään ei voidakaan auttaa sitä perhettä. Tarvitaan myös muita toimijoita siihen ympärille yhteistyöhön. Itse ajattelen tästä OT-keskusasiasta asiakkaan näkökulmasta, että siellä voisi muodostua tämmöinen VIP-asiakkuus, eli tämmöinen VIP-asiakas pääsisi sinne OT-keskuksen asiakkaaksi. Eli se on se perhe, joka tarvitsee sitä erityistä panostusta, ja he tarvitsevat sen erityisen tuen ja erityisen tahon, joka heidän kokonaisuuttaan auttaa myös sieltä asiakkaan näkökulmasta, jotta se pallottelu eri tahojen välillä ja semmoinen vääntö, että kenelle tämä kuuluu, tämä asiakas, ja kenen kuuluu mitäkin asiaa hoitaa, niin semmoinen vääntö loppuisi. Ja tämä OT-keskusodotus itselläni on se, että tämä osaamisen jakaminen näissä verkostoissa yli sektorirajojen jotenkin organisoituu ja tiivistyy. Sitten kun miettii sitä OT-keskuksen omaa osaamista, niin jos ajatellaan, että siellä OT-keskuksessa sinänsä sillä pienellä joukolla, jotka siellä työskentelee, niin pitäisi olla sitä syvällistä osaamista, niin sehän ei kerry muuta kuin tietystä volyymista. Ja itse ajattelen niin, että se tietty substanssiosaaminen pitäisi löytyä siellä niissä kiinteissä OT-yksiköissä tai niissä verkostoissa, mutta ajattelisin, että se OT-keskus tarvitsisi osaamista palvelujärjestelmästä, että ne ihmiset, jotka siellä työskentelee, olisi sen palvelujärjestelmän huippuosaajia, jotka tuntee sekä so että te ja mielellään myös niin kuin si puolen palvelujärjestelmän ja toimintatavat ja prosessit, ja OT-keskus on se, joka kehittää ja varmistaa niiden prosessien toimivuutta, ja etenkin on mahdollisuus vaikuttaa niihin rajapintojen toimivuuteen, eli se olisi sitä omaa erityisosaamista niille OT-keskuksen toimijoille. No, tutkimus- ja kehittämistoiminnan osalta ajattelen näin, että tietenkin kannattaa koordinoida hyvin tarkkaan niin kuin maakunnan kehittämistoiminta ja yhteistyöalueen kehittämistoiminta yksiin, että olisi kaikki munat ikään kuin samassa korissa, niin saadaan enemmän aikaiseksi. Ja nimenomaan ajattelisin näin, että se kehittäminen keskittyisi nimenomaan näiden prosessien ja yhteisten toimintatapojen kehittämiseen. No, jonkinlainen visio, mitä se OT-keskustyöskentely parhaimmillaan voisi olla, pyydettiin. Niin minä yritin nyt Nannan jotain diaa, vai oliko tämä ministeriön dia alun perin, niin jotenkin tuunata, on näitä tuunailu ennenkin, mutta tässä on nyt yksi tuunaus. Eli ajattelen näin, että tämä koordinoima johtavistiimi, sillä pitäisi olla riittävä mandaatti aktivoida tarvittava verkosto silloin, kun puhutaan niin kuin asiakkaan näkökulmasta siitä asiasta. Eli heillä olisi mahdollisuus pyytää verkostoneuvotteluun eri tahoja ja niin edelleen. Tänä päivänä on vähän semmoinen tilanne verkostoneuvotteluissa, että kysytään, että voiko tästä tehdä suoritteen. Saako tästä jostakin rahaa, jos me tullaan tähän palaveriin? Eihän se niin pitäisi olla, vaan pitäisi olla se taho, joka katsoo, että teidän on tultava. Ja tosiaan heillä olisi myös niin kuin organisaation näkökulmasta se mandaatti kehittää niitä yhdyspintoja. Asiantuntijaverkoston osalta ajattelisin, että OT-keskus voisi olla nimenomaan sen verkoston näkyväksi tekeminen ja sitä kautta niin kuin osaamisen jakamisen mahdollistaminen ja myös niin kuin kehittämistyön osalta, tai kehittämistehtävänä olisi se osaamisen jakamisen eteenpäin vieminen. Ja näille kiinteille OT-yksiköille ajattelen, että se olisi sitten sitä, missä olisi niin kuin mahdollisuus syvälliseen oman substanssiosaamisen kehittämiseen. Eli siellä on se varsinainen monitahoinen kehittämis, tai toi substanssiosaaminen, mitä sosiaali- ja terveydenhuollossa on nytkin jo olemassa, jota edelleen kehitetään. Ja jos ajattelen sitten, mikä on näiden kehitysvammapalveluiden rooli tässä kokonaisuudessa, niin ajattelen näin, että tämmöiset tämän tyyppiset yksiköt, mikä meillä on, ja toki meidän yhteistyöalueella on muitakin paikkoja, joissa on erityisosaamista, esimerkiksi Esko Seinäjoella, heillä on muun muassa hyvää osaamista lastensuojelun osalta, ja tuolla Kanta-Hämeessä on muun muassa Etevan Kepsy, eli kehitysvammapsykiatrinen yksikkö, missä on sitten tosin aikuisille niin tämän tyyppistä osaamista ja niin edelleen. Eli
näiden yhteistyöalueen toimijoiden tietysti täytyy entisestään tiivistää yhteistyötä ja käynnistää tämmöisiä konsultaatioja, etävastaanotto ynnä muita asiantuntijaverkostotoimintoja, eli tiivistää sitä yhteistyötä näiden naapureiden kanssa ja kaivaa myös näistä verkostoista se osaaminen. Ei sitä suinkaan kaikkea ole meille, sitä löytyy monelta taholta myös kehitysvammaisiin liittyen. Ja näin ollen sitten nämä eri toimijat voi toimia näissä eri verkostoissa ja aktivoitua silloin, kun heidän osaamistaansa tarvitaan. Joo. No etenkin odotan, että OT-keskus sitten tulevaisuudessa meidän näkökulmasta antaa nimenomaan lisäarvon sille, että tämmöinen monialainen yhteistyö käynnistyy ja myös silloin, kun on perheiden auttamisesta kyse, ei pelkästään siitä lapsesta ja asiakkaasta, vaan että se palvelukokonaisuus ikään kuin toimii ja koordinoituu silloin, kun on paljon toimijoita ja se perhenäkökulma on siinä mukana. Tässä oli varmaan niin kuin keskeinen.